Olen jälleen kerran Romuliik Teräshaan pihalla etsimässä tarvikkeita seuraavaan Tee se itse -projektiini. Selailin YouTubea ja löysin sieltä mielenkiintoisen puunhalkaisulaitteen. Päätin tehdä samanlaisen nähdäkseni, että toimiiko se niin hyvin kuin videolta näin. Tuumasta toimeen. Tarvikkeet lavalle ja kotiin hitsailemaan. Tässä hitsaan laitteen jalan, johon tulee betonilaata painoksi. Sitten laitan vanhan auton jousen keventääkseni terää. Vipuvarsi paikoilleen. Terän hitsasin 3 lattaraudan palasta. Lopuksi kahva kiinni teräosaan ja rungon hionta sekä maalaus. Testausta. Puut menevät hienosti halki. Lisäsin vanhan autorenkaan, ettei puut lentele ympäriinsä. Olen positiivisesti yllättynyt tähän tekeleeseen. Jouduin lisäämään painoa vehkeen jalustaan, että se pysyy pystyssä kunnolla.